hitas. Va? Tuosta hitas. Parate de aeropuerto. No, ne parle Estoni. Estonia. Patalarni i Norska. Jäistäkin olis. Nyt tässä lauletaan. Tule. Hei! Kärjälasta leilin minä löysin. Löysin Heilin niin pienen hertaisen. Hän heitti minun leilön köysiin. Vaivuin urmahan jäiseen. Kun paino povellani. Ja kuitenkin niin onnellinen on. Hei, Karjalasta Heilin minä löysin. Urmahan, vaivuin urmahan jäiseen. No niin, Nu har du fått en se show. oli sen näytöksen loppu. Nu har du fått en show. Shown är